Tervehdys arvoisat katsojat. Nyt on makutestissä paisti hevosmakkaraa. Ja tämä maksoi noin 5 euroa City Marketissa. Ja valmistaja on, mikä tämä nyt on, makkaratehdas. No, katsotaan se tuossa myöhemmin. Laitetaan vaikka videon kuvaukseen. Mutta joo, tosiaan tämmöistä paisti hevosmakkaraa. Ja mä katsoin tästä, niin tässä on 34% on hevosta ja sianlihaa sen lisäksi, mutta sianlihan määrää tässä ei ole kerrottu. Mutta kokonaislihamäärä on 67%. Ja tehän muistatte, mä oon monta kertaa puhunut suomimakkarasta, kuinka mä siitä syömisestä nautin aikoinaan. Ja olin pullakuskina, niin kävin hakemaan suomimakkaran pätkä ja siinä oli lounas. Lounas ja päivällinen ja niin edespäin, mutta siihen aikaan siinä oli vielä hevosmakkara, mutta nykypäivänä suomimakkarasta on hyvin vaikea enää löytää sitä hevosmakkaraa, eli suomimakkara on siltä osin pilattu. Ja siinähän oli siinä suomimakkarassa semmoinen mielenkiintoinen juttu vielä, että siinä oli vähän semmoinen tervainen tietynlainen maku siinä, että se oli kyllä mielenkiintoisen makusta. Ja nyt katsotaan, minkä makuista on tämä sitten. Tämä on niin sanotusti jääkaappikylmää. Kylmää hetken aikaa tässä pöydällä ollut, mutta ei nyt kovin kauan. Niin. Ja hyvin tämmöistä tummaa. Muistaakseni Perniön liha tekee myös jonkinlaista hevosmakkaraa, mutta väri on kyllä oikeinkin kiva. Eli väri on suurin piirtein samanlainen kuin vanhassa suomimakkarassa. Tuoksu on aika kiva. Semmoinen, niin kuin voisi sanoa, niin kuin jopa aika neutraali tämä tuoksu. Mulla on nyt taas kaikki näissä lähetyksissä neutraalia, mutta näin se vaan nyt on. Ja näin pitää tietysti tämmöiset makkarat päästellä raakana menemään, eli eihän näitä paisteta. Paistaminen pilaa tämmöisen levosen lihan makkaran. Eli avataanpa tätä kuorta. Tämä ei ole luonnon kuoressa. En ainakaan usko, enkä testaa, että vetää joku. No voi se olla, en tiedä, mutta en mä sitä kuitenkaan syö. Eli tässä tämä on tämä jööti nyt. Ja kyllä tässä on kiva tämmöinen makkarainen tuoksu. Eli aika hyvä purutuntuma tässä on. Ei ole kovin rasvainen, niin kuin joskus aikoinaan syö sitä Hakalan suomimakkaraa, siellä lisättiin niin paljon rasvaa, ettei sitä pystynyt syömäänkään. Mutta aika hyvä. Käytännössä tässä on aika paljon samaa kuin siinä vanhassa suomimakkarassa, mutta se tervainen maku tästä luopuu, mutta tämä on siis erittäin hyvä kyllä. Eli tämmöinen löydös oli City Marketista hevospaistimakkaraa, 4,5 grammaa. Mä laitan tuon videon, makkaratehdas tässä lukee vaan, mutta mä laitan tuon videon alle, kun mä löydän missä se on. Valmistuttaja makkaratehdas, eli valmistaja tässä ei ole kerrottu. Hienoa, että perinteitä yritetään osittain noudattaa. Tämä vaatisi vielä kylmää maitoa tähän kylkeen. Otetaan vielä toinen pala. Tässä nyt tämä meneekin tämä paketti. Nyt te tiedätte, mitä makkaraa mä hain City Marketissa seuraavalla kerralla. Ei ole HK-lenkkiä eikä Atriaa, vaan se on tätä hevospaistin. Tämä on muuten hyvää kyllä. Mä suosittelen teille, arvoisat katsojat. Noin 5 euroa maksaa City Marketissa ja
hevospaistimakkara. Käykää he kysyy ja sitten arvoisat tubettajat vois tehdä oman makutestinsä tästä. Ois se kiva nähdä, miten nuoremmalle polvelle maistuu tämmönen vanhan ajan herkku. On tässä kyllä hieno tuoksu. Tää on niin hyvän tuoksusta, että tän kanssa vois mekin mennä nukkumaan. Ai että. Pentuna muistan, kun oli köyhä ja laiha ja niin edespäin, niin silloin tämä makkaran haju tämmöinen oli uskomattoman herkullinen haju. Ja on se vieläkin. Tässä on tuoksut kohdillaan ja mä en tiedä, maku saisi olla ehkä pikkasen suolaisempi. Mutta periaatteessa ei kyllä haittaa. Paljonkohan tässä on suolaa. Jätetään semmoiset turhat hienostelut pois, että sillä ei ole mitään merkitystä. Pääasia tässä on tuotteen maku. Koska tää on makutesti eikä mikään terveystesti. No sen verran voi sanoa, että tää on maidoton, gluteeniton, soijaton, glutamaaniton. Eli siinä mielessä. Eli gluteenittomatkin henkilöt voivat syödä, tai gluteeniallergiset henkilöt ja maitoallergiset ja niin edespäin. Eli tässä mä syön nyt tämän lounaan, niin kuin eilen oli lounaana nötkötti ja tänään se on hevospaistimakkara. Jos miettii sitä, että minkä mä nyt annan arvosanaksi tälle, niin kyllähän siellä hätäisimmät katsojat sen jo tietääkin, koska tämä on sitä, mitä mä olen kaivannut, eli hevosen lihaa. Näin niin kuin ruoka-ajon puolesta. Ja ei muuta kuin täytyy ottaa lisää. Tämä nyt menee tässä näköjään koko paketti samalla maistamisella. Mutta minkäs teet? Hyvä on hyvää. Eli Hei, muistakaa tykätä videosta, niin mä teen lisää näitä makutestejä ja Tässä mun täytyy sanoa tälle, mä oon kaivannut tätä hevosenlihamakkaraa. Hevosenliha sianmakkara sekoitus makkara lenkki, et voi tälle niinku kylmänä syödä, niin mä annan tälle kyllä 5/5. Eli käypääpäkä itse sittarissa ostamassa tätä lenkkiä, maistakaa ja tehkää vielä video. Se olisi kiva nähdä, mitä mieltä itse olette. Saatte ihan vapaasti haukkua, jos haluatte, mutta mä itse tykkään tästä. Ja 5/5 näillä näkymin.